Kun olimme lapsia, oli niin mukavaa, että äiti oli aina kanssamme. Hän vain piti meitä kädestä ja hymyili. Hän ei kyseenalaistanut päätöksiämme, hän ei huutanut meille, hän vain rakasti meitä. Yksi ystävä riitti. Ei ajalla eikä paikalla ollut väliä. Kaikki oli paljon yksinkertaisempaa. Riitti, että kysyimme, voimmeko olla ystäviä. Oli meitä sitten 1 tai 10, pelissä oli aina tilaa kaikille. Mutta kun kasvoimme aikuisiksi, kaikki muuttui. Emme enää pelaa pelejä, emmekä päästä ketään pelaamiimme peleihin. Äitimme ei enää pidä meidän päätöksistämme, emmekä me pidä hänen päätöksistään. Tai meillä ei ole enää äitiä, jolle voisimme soittaa ja kuulla hänen äänensä. Jotkut meistä ovat vanhentuneet, jotkut ovat menettäneet elämänkumppaninsa. Lapsemme ovat lentäneet pois pesästä kuin kasvavat linnut. Kaikista on tullut yhä itsekkäämpiä, jokainen on keskittynyt omaan tapaansa. Luulimme saavuttavamme jotain joka askeleella, mutta itse asiassa meistä tuli yksinäisiä. Saimme rahaa, saimme aikaa, luulimme saavamme vapauden, mutta menetimme todelliset ystävämme ja perheemme. Jäljellä ovat vain joko valheelliset näytöt tai valokuvia menneisyydestä. Suurin sairautemme on nyt yksinäisyys.